Jyrää Miika takala. Toista tonnia viedään. Ensimmäinen tonni meni 3.27. Rennon näköistä vauhtia Miikalle. Mikäs Timmunki? Hyvä. Hyvä. Miika tulee viimeisiä metrejä. Hienosti menee. Täällä tarvitsi käydä. Kotilainen juoksee! Kevästi menee! Hyvä Miika, nyt tullaan! Ohi siitä! Raitapaidasta Miika, siinä Ruotin kaveri edessä, menee Miika! Taistele Miika loppuun asti, hyvin nousee! Joo Janne, loppuun asti vaan! Hyvä Kalle, runtua vaan kohta loppuu se tuska, anna mennä, ei oo enää pitkä matka Kalle! Jarkko Hamberg, Kenia Eldoret, rentoa rullausta. The movie from Doctor Room. How do you feel? Feeling good? I'm feeling good. He's feeling tekka. Here is the dream team here on the porch. Smile, face, jump, legs, foot. We have a film live. Come on, let's go for the turnover. Mr. Casanova, så bra. Kom med den fulla hela uppmärksamheten fra.